MC Helper-elokuva nyt tulossa Valkokankaille. Kerrotteko te vähän alkuun, että mistä nyt on oikein kyse? No tässä on kyse mopokerhosta. Näytähän selkä. Se on MC Helvetin perkele, ettei mahtunut liiviin, niin se lyhennettiin. Siitä tuli auttajat, mutta ei sille nyt voi mitään enää. Kun se on printattu, niin sitä pitää kantaa. Tämmönen action-komedia pyöräytettiin kasaan ja siellä se on katsottavissa 2.4. Millaista oli tehdä elokuva? No, elokuvan tekemisessä aina omat haasteensa just budjetin ja aikataulujen puitteissa, mutta tässä ollaan aikaisemminkin tehty vähän näitä helper-maailmaa sijoittuvia juttuja, niin sen puolesta oli mukavaa, että on niinku tuttu päästä taas mopolla tekemään ja paljon hyvää porukkaa, mitä ollaan YouTubessakin tällä meidän tiimillä tehty, niin mukava päästä poikaan kanssa tekemään tuota videoa. Kivaahan se on. Mistä ajatus tänne on tekemiseen lähti? No kyllähän se on noita helpperi lyhytelokuvia tehty aikaisemmin, niin sitten niiden menestys ja sitten rahoittajia haluaa rahoittaa sitä, niin aiheutti sen, että päästiin tekemään tämä täyspitkä leffa. Mutta kyllä me ollaan itsekin ihan fiilareissa tuosta helpper-maailmasta. Se on pikkuhiljaa kehittynyt isommaksi, mitä varmaan ikinä pysty kuvittelemaan. En mä ainakaan sitä ekaa tehdessä miettinyt, että tästä tulisi elokuva. Niin kuin täyspitkä elokuva. Silleen oli aika luontevaa tehdä se, että oli suurelta osin tuttu porukka ja sitten kuitenkin se tarina niin kuin oli niin kuin jo selkärangassa, että sitä oli kivaa tehdä. Ja se kyllä välittyy aidosti tuossa, että niin kuin Ehkä se on jopa, että tuo elokuva on ottanut meidät valtaan ja meillä on nyt ihan lähtenyt tämä mopoilu ihan. Janne vetää nämä liivit päällä koko ajan ja meillä on vähän kahnausta nyt tuolla naapurikylässä ja sitten on ruvettu vähän diilaillekin tuossa. Ja mun roolihahmo osaa pajottaa mopoa, mitä mä en sit osaa, niin mä siellä ruuvailen niitä mopoa harjoitusmielessä niin kuin ihan tälläkin viikolla ollaan. Tämähän on periaatteessa meille ihan todellista elämää, että ei se mitään muuta kuin kamerat vaan käy siinä.